Every time. Ultra rare frog. Ai! No, sei bella. No, vaan se ylhäällä, ihan vitu rasittavaa. Hiltsoitu takas. Varo chamberi. Mitä ase on niin hyvä? Tämä on näin paska nyt. Yksi tappo. Kestää, että Ruusu sai tähänkin neoni. Jep. Nauroin oh my god. Mä oon kuottu Keijoa joku 5 kertaa. Ja ammu. Phantom käy mulle vaan silloin, kun mä pelaan Reinaa. Ja mulla on ulti. Aika spesifi. Joo. Jep. Joo, siis mun mielestä Vandal on vaikee niinku ampua. Hallita sen spray patternia, jos se on niin nopee kuin Reinan ulti. No come on. Ahaa, ne vaan kykkii siellä. Jep, ihan sika ärsyttävää. Miks ne vaan kykkii täällä? Mä tämmönen run and gun. Tää koko formaatti. Oho. Mun mielestä tässä pitäisi soida koko ajan se musiikki. Niin, mä saan vielä. Siitä ihmiset ei kykkisi ainakaan ihan niin paljon.
Jep. Hyvä, älä tukehdy, Jouko. Down. Stay down. Vappu, mä otan sua kiinni. Tää sova dartti, ei nyt tykätä toisistamme. Lähtiks niiltä joku vai? Oi vittu, oikeesti haluatko kuunnella siinä saatanan killstealereissa sovi. Mä muista kerran ilmasta! Vie toisten. Mulla on tää sheriffi ihan vitu pitkää! Mä oon edelleen tässä fucking sovadartis, mikä on niinku kaks aikaisempi kuin se. Mä tapoin ihan vitusti tolla. Sillä sovadartilla jo. Niin. Enemy down. Mä menen ihan just hermo. Mä menen seisoo jonnekin saatanan nurkkaan niin kuin noin juttu. No niin, final level. Noi, sä pääsit teroon. Mä en tykkää näitten tyylistä pelaa tätä, kun ne vaan kyppii jossain nurkassa. Yep. Vittu, mä hävisin tonne. On myöskin tämmönen Phoenixi kyllä kykki ihan vitusti tuo. Mitä vittua, mä osuin sitä kaksi kertaa päälle. Mä hävit mitään. Jep. Mä näin ehkä kaksi tyyppiä sun mulla oli tää shorti. Jep. Mä tapoin varmaan kuin 10 siis sheriffillä. Voi kiikars. Haluatteko vielä? Joo, vappu. Se sovadart, sä et oikein tykännyt sit sovadartista.